Moikka moi! Tänään Kero opettaa meille vähän, että miten Noseworkissa voi hyödyntää erilaisia labyrinttiharjoituksia. Ja tähän harjoitukseen tarvitaan oikeastaan aika vähän rekvisiittaa. Et esimerkiksi tämmöisiä hajupurkkeja, niitä saa esimerkiksi Ikeasta tai muista paikoista, maustepurkkeja. Ja sitten kompostiverkot on myös varsin näppäriä. Tai sitten ihan hyvin pärjää myös muillakin tämmöisillä esteillä, mitä sinne voi laittaa. Ja tässä nyt Kero on jo odottamassa tehtävää. Ja ensimmäinen helppo harjoitus on ihan vaan semmoinen, että koira näkee, että siellä on se hajupurkki ja sitten se on vaan kuitenkin jonkin tämmöisen kompostiverkon takana. Laitetaan sinne vielä vähän haastetta lisää, että se joutuu oikeasti kiertää sen. Eli vaikka se näkee sen hajupurkin siellä, niin se joutuu miettimään, että mitenköhän se pääsisi sinne lähemmäksi. Se joutuu sitten valitsemaan reitin. Ja haastetta tähän harjoitukseensa voidaan lisätä asteittain. Esimerkiksi lisäämällä näitä hajupurkkeja, joissa on jotain häiriöhajuja esimerkiksi. Siellä voi olla ruokaa tai toisten koirien hajuja tai mitä nyt sellaista onkaan, mistä koira saattaisi olla kiinnostunut. Ja ne purkit kannattaa asettaa siten, että ne on siinä matkan varrella. Se on yksi tapa vaikeuttaa harjoitusta. Sitten toinen on ihan vaan se, että lisää sinne jotain lisäesteitä, mitä se koira joutuu sitten kiertämään tai menemään yli. Ja sitten tietysti sen hajupurkin ei tarvitse olla siinä näköisellä enää näissä vaikeimmissa vaiheissa, vaan se on oikeasti vaikka jonkun kohteen alapuolella tai päällä, mutta se haju sitten leviää sieltä ympäriinsä. Ja katsotaanpa sitten näitä harjoituksia. Ensimmäinen vaihe tosiaan on tämmöinen helppo, että se koira huomaa sen purkin siellä, haistaa, mutta se joutuu pähkäilemään, miten se pääsee sinne. Ja ilmaisulla ei ole niinkään väliä. Että tärkeintä on vahvistaa sitä, että koiralla on suuri into mennä sinne piilolle. Ja toinen steppi. Tässä on nyt esitetty niitä häiriöhajuja. Että ensimmäisenä tuossa oli juustoa ja sitten jonkun satunnaisen koiran karvoja. Kero selviytyy niistä ihan kuin vanha tekijä. Sille tämä on tuttu konsepti. Kerro. Ja sitten on vähän vaikeampi. On muuttanut tässä tätä labyrinttiä. Kero joutuu miettimään reittiä. Nyt silloin on haisua, mutta se ei vielä ihan tarkalleen tiedä, että mistä se nyt oikeastaan tulee. Se joutuu jo heti tässä pähkäilemään. Nämä harjoitukset on hyviä aivopähkinöitä. Se piilo ei olekaan heti helposti saatavilla. Koira joutuu vähän työskentelemään sen eteen. Tämmöinen pieni harjoitus, mitä on sitten helppo vaikeuttaa. Ja ihan tähän loppuun vielä annetaan maininta siitä, että mistä mä oon tämän idean saanut. Eli Stacey Barnettin blogit ja kurssit, mitä on netissä, niin siellä on tämmöisiä harjoituksia kovasti painotettu ja me ollaan hurahdettu näihin tämän tyyppisiin harjoituksiin ihan kympillä. Suosittelen. Mukavia treenejä.